podcast. Tervetuloa Renttaaja podcastin pariin. Minä olen ohjelman isäntä Simo Vilhunen. Tänään käsitellään kone- ja laitevuokrauksen tulevaisuutta. Ja tervetuloa myös meidän tämän päivän vieraat. Ketäs meillä täällä on tällä kertaa pöydän ääressä? Joo, eli kiitos kutsusta. Mukava olla Renttaajan ensimmäisessä podcast-jaksossa. Mä oon Joel Särkkä, Renta-konsernin tietohallintojohtaja, ja mulle kuuluu meidän yhtiön sisällä tietohallinnon lisäksi myös nämä meidän digipalvelut, digiratkaisut ja sitten IoT pitää sisällään tuon meidän suurimman osa-alueen, eli telematiikkaratkaisut noilta meidän koneilta. Ja Kari-Tapio Saarela, Renta Oy:n operatiivinen johtaja ja vastuualueena toi Suomen vuokraamoverkosto lyhykäisyydessään. Kyllä. Ja tänään meidän olisi tarkoitus puhua vähän tästä koko toimialan tulevaisuudesta. Eli puhutaan kone- ja laitevuokrauksesta, puhutaan myös erilaisista työmaapalveluista. Ja voitaisiin oikeastaan lähteä siitä, että jos ajatellaan, että Renta, konevuokraamo. Miten hyvin teidän mielestä niin kuin konevuokraamo-termi kuvaa oikeastaan tänä päivänä sitä, vaikka mitä Renta tekee? Kumpi aloittaa? Mä voin aloittaa. Eli Rentahan on tällainen yleiskonevuokraamo, eli vuokrataan hyvin laidasta laitaan rakennusliikkeelle, tai ei pelkästään rakennusliikkeelle, vaan erilaisissa rakennusprojekteissa niin teollisuudessa kuin sitten talorakentamisessa tarvittavia laitteita. Ja sehän on se, mitä niin kuin tosiaan se meidän perusbisnes on, vuokrataan koneita, mutta kyllähän se on hyvin suppea kuvaus siitä, mitä me nykypäivänä tehdään, että niiden koneiden ja laitteiden lisäksi niin tarjotaan erilaisia palveluita ja sitten sitä meidän ammattitaitoa tuonne asiakkaiden käyttöön erilaisten tähän meidän kalustoon liittyvien palveluiden muodossa, eli ei vuokrata lämmittimiä vaan vuokrataan lämpöä sinne tai tarjotaan lämpöä sinne rakennuksiin ja ei pelkästään sähköjohtoja ja sähkökeskuksia vaan suunnitellaan työmaan sähköistys ja toteutetaan se sitten meidän kalustolla ja näin eteenpäin, että se niin sanottu perinteinen pelkkä koneiden vuokraaminen niin se on vaan niin kuin osa sitä, mitä me nykyisin tehdään. Ja sitten tarjotaan niinku paljon erilaisia muutenkin niinku sanotaanko nykyaikaisia ratkaisuja, joista ehkä sitten Joel voi nyt avata vielä enemmän. Joo, kyllä, juurikin näin, että maailmallahan on valtavia globaaleja megatrendejä, jotka muovaa toimialoja fundamentaalisella tavalla. Ja me ei konevuokraamuna olla mitenkään erillisenä tästä muutoksesta. Mm-hmm. Ja tämä on niinku Kari-Tapio mainitsi, niin myös me tullaan laajentamaan meidän palveluvalikoimaa ja pyritään olemaan kokonaisvaltaisempi palvelutuottaja. Ja tässä nämä digitaaliset kyvykkyydet, jota me ollaan rakennettu, joita me rakennetaan paraikaa, on avainasemassa, jotta me saadaan muodostettua mahdollisimman saumaton ja miellyttävä asiakaskokemus sinne työmaalle, puhutaanko lämmityspalvelusta, sähköistyksestä vai sitten ihan siitä vuokrakoneen toimittamisesta. Ja tässä nämä digikyvykkyydet on ihan ytimessä meillä, jotta me saadaan näitä palveluita lanseerattua, jotta ne palvelut on meidän asiakkaille miellyttäviä käyttää. Ja jotta se kokonaisuus on näin sanotusti järkevä, että me oikeasti tehdään asioita, jotka tuottaa sitä lisäarvoa siellä meidän ihan liiketoimintaprosessin ytimessä ja pyritään optimoimaan sitä tekemistä, ei lähdetä liimaamaan tavallaan keinotekoisia osia siihen päälle, vaan aidosti luodaan sitä lisäarvoa sillä meidän toiminnan kehittämisellä, digitalisaatiolla, modernisoinnilla, miksi sitä haluakaan kutsua. Mä oon paljon kiertänyt tässä teidän toimipisteitä jutellut erilaisten ihmisten kanssa, jotka tekee Rentalla erilaisia asioita, niin muun muassa kuulin tällaisen tavallaan kiteytyksen tuosta, mitä KT, eli Kari-Tapio aikaisemmin sanoi, että nykyään ei vuokrata lämmittimiä tai kuivaimia, vaan yhä enenevässä määrin niin
ostetaan semmoinen oikea olosuhde, eli lämpötila tai, tai joku tietty suhteellinen kosteusprosentti. Ja tämä varmaan pätee moneen muuhunkin toimintoon, mitä teillä tehdään. Mitä ajatuksia herättää tällainen väite? Onko se tällä hetkellä totta vai onko se niin kuin enemminkin koko Suomen laajuudella vaikka niin tuommoista läheistä tulevaisuutta? Kyllä se on ihan ei enää tulevaisuutta, on jo sitä nykyhetkeä. Ja se on nimenomaan, että konevuokraamoiden rooli asiakkaakin näkee nykyisin enemmän just niin kuin paljon muunakin kuin pelkkänä siinä koneiden toimittamisena, vaan sitten konevuokraamoihin tukeudutaan tällaisissa, niin kuin haetaan erilaisia ratkaisuja, että ratkaiskaa meille nyt tämän lämmittäminen tai jotakin muuta olosuhteiden hallintaan liittyvää. Ja sehän totta kai, niin kuin Joel tuossa puhui, me on rakennettu paljon erilaisia moderneja digikyvykkyyksiä näihin, mutta sitten mikä ehkä niin kuin kuitenkin tärkeintä, niin se vaatii tuolta meidän henkilökunnalta paljon ja paljon itsensä niin kuin ajan hermolla pitämistä ja kehittämistä, ja siinä me ollaan onnistuttu hyvin, että me ollaan saatu meidän renttaajien joukkoon kyllä rautaisia ammattilaisia joka puolelle meidän verkostoa, ja näin pystytään nimenomaan vastaamaan noihin asiakkaiden niin sanotusti uudenlaisiin tarpeisiin. Kyllä, juurikin näin, ja tuossa komppaan vielä, mitä KT sanoi siitä, että meidän asiakaskunta nimenomaan haastaa meidät ja tuo näitä vaikeita juttuja meidän pöydälle, ja näiden asioiden ratkaiseminen ja eteenpäin vieminen on ehdottomasti meille mielenkiintoisia ja toivottuja haasteita. Me ei enää haluta sitä yksittäistä nostinta, vaan halutaan kokonaisvaltaisesti, että me autetaan asiakasta viemään sitä heidän tekemistä eteenpäin, ratkoa niitä heidän vaikeita ongelmia. Ja niin kuin KT myös sanoi, niin me ollaan onnistuttu löytämään meidän riveihin valtavan lahjakkaita ja intohimoisia kavereita, jotka pystyy näitä haasteita ratkomaan ja nimenomaan olemaan kumppani sille asiakkaalle, viemään sitä omaa tekemistä eteenpäin ja kehittämään myös sitä niin kuin meidän asiakkaan sit tekemistä. Ja tämä me ollaan nähty laaja-alaisesti meidän toimialalla, että tämmöistä indikaatioa tulee meidän asiakkaalta ja me enemmän kuin mielellään vastataan tähän kysyntään. Eli se on niin kuin tavallaan pätevät ihmiset ja sitten pätevä teknologia, jotka yhdessä sitten tekee sen kokemuksen sille asiakkaalle. Se on juurikin näin. Tämä tavallaan se on hirveän trendikästä näyttää applikaatioita älypuhelimelta, mutta se on pinaakkeli, se on sen vuoren ihan huippu. Siellä taustalla on valtavasti työtä liittyen meidän sisäiseen tekemiseen, just rekrytointiprosessiin, oikean profiilin löytämiseen, oikean liiketoimintamallin löytämiseen. Ja kun me saadaan kaikki nämä tähdet oikealle kohdalle, niin sitten se appi, se toimiva applikaatio tulee siellä niin kuin sen tuotteen niin kuin käyttöliittymänä, mutta siellä on taustalla valtavasti tehdä jatkuvasti työtä, että me pystytään toimimaan niin hyvin, että ne applikaatiot sitten tarjoaa sen käyttökokemuksen meidän asiakkaille. No, jos vedetään vähän sillä lailla takaisinpäin, että maailma on muuttunut tosi paljon viimeisen 10 vuoden aikana. Meillä on tullut älypuhelimet, meillä on tullut erilaisia applikaatioita. Ihmiset käyttää älypuhelimia nykypäivänä ihan eri tavalla niin kuin viestimiseen. On WhatsAppin tyyppisiä sovelluksia, mitä käytetään niin yksityiselämässä, kun monet käyttää työelämässä. Jos mietitään vaikka 10 vuotta taaksepäin, onko näin, että KT on ollut aikaisemminkin alalla? Löytyykö muistikuvaa 10 vuoden takaa? Että mikä oli eri lailla silloin ja mitä muutoksia on tullut vaikka 10 vuodessa? No ehkä mä sanon, muutoksena on tuo ehkä, mistä me äsken aika paljon puhuttiin nimenomaan, että se vuokraamoiden rooli on niin kuin muuttunut semmoiseksi kokonaisvaltaisemmaksi palvelun tarjoamaksi, ei enää pelkästään niiden koneiden ympärillä yksistään pyöritä, tai ehkä koneiden ympärillä, mutta niihin liittyy aina niin kuin laajempia kokonaisuuksia, tai usein laajempia kokonaisuuksia. Että se on niin kuin muuttanut sitä, miten asiakkaakin näkee vuokraamon. Ja sitten totta kai nyt enemmän ja enemmän tulee, vuokraamot lähtee tarjoamaan, asiakkaalta tulee tarpeita
nyt näiden niin kuin digipalveluiden saralla. Ja me ollaan 2016 aloitettu olla vieläkin, voi sanoa itse aika tuoreeksi tekijäksi, mutta lähdettiin niin kuin heti isolla askelilla liikkeelle ja semmoista niin kuin suunnannäyttäjäroolia otettu siinä, että tämä digitalisaatio ja sen hyödyntäminen isossa mittakaavassa on kuitenkin aika tuoretta meidän toimialalla ja ehkä niin kuin, sit jos puhutaan rakentamisen toimialalla yleisestikin, joka on se meidän suuri asiakasryhmä. Et siinä on niin kuin iso muutos tapahtunut ihan viime aikoina ja se, me nähdään niin kuin koko ajan, että se vahvistuu ja vahvistuu. Me keskustellaan asiakkaiden kanssa ihan erilaisista asioista nyt, kun me keskusteltiin muutama vuosi sitten ja nämä niin kuin erilaiset digitaaliset palvelut niin nostaa koko ajan sitä rooliaan niissä, koska asiakkaatkin on ymmärtänyt sen, että just niin kuin jakamalla tietoa ja olemalla läpinäkyvä puoli ja toisin pystytään tehostamaan toimintaa sekä me että totta kai myös sitten asiakkaat ja saamaan puoli ja toisin säästöjä ja parempia ja parempia toimintamalleja. Se on juurikin näin. Mulla ei ole perspektiiviä toimialalta, on vasta ollut tässä vähän päälle 2 vuotta. Et mulle tavallaan nämä tämmöiset kyvykkyydet on ei nyt itsestään selviä, mutta asioita, jotka on enemmän tai vähemmän ollut mun työurani aikana ne saatavilla. Ja tuossa KT sanoi sen hyvin, että asiakkaat vaatii enemmän näitä digikyvykkyyksiä, uusia teknologioita, palveluita ja se on juurikin näin. Se ei ole kysymys, että tuleeko nämä uudet toimintatavat, tuleeko läpinäkyvyys, tuleeko tavallaan tekemisen tehostaminen teknologian avulla. Se kysymys on, että koska ja kuinka vahvasti. Ja kuka sen tekee. Ja kuka sen tekee, juurikin näin. Ja sen takia me nähdään, että se hetki on nyt ja se muutos on valtava. Jos katsotaan maailmalla ihan hyvin niin kuin mustavalkoinen esimerkki, mutta kuitenkin maailman arvokkaimpia yhtiöitä, mitkä tänään on maailman arvokkaimmat yhtiöt versus mitä ne oli 20 vuotta sitten. 20 vuotta sitten se oli autovalmistajat, se oli yhtiöt, tänään ne on teknologiayhtiöitä. Kyllä. Nämä on hyvin polarisoivia esimerkkejä, mutta me nähdään, että myös sieltä tulee tämmöinen triple down effect myös tänne meidän toimialalle, joka ei todellakaan ole oma saareke, vaan osa suurempaa kokonaisuutta. Ja tämä transformaatio tai muutos, joka meidän toimialalla tulee olemaan, niin se tulee olemaan merkittävä ja se on meille vaan hyvä, koska se tarkoittaa, että me voidaan hyödyntää näitä kyvykkyyksiä ja niitä palveluita, joita meillä on ja meidän asiakkaat vaatii ja me voidaan viedä ja kehittää tänä pidemmälle. Onko se teidän mielestä myös niin, että kun ihmiset tottuu käyttämään tämmöisiä erilaisia digipalveluita, vaikka ollaan ihan muilla aloilla, niin ne alkaa odottamaan sitä myöskin konevuokraamoilta ja rakennusalalla yleisesti, että miksei tähän ole appia? Miksi esimerkiksi? Mitä te olette mieltä? On vahvastikin näin ja ihan just näitä, mitä käytetään päivittäisessä niin kuin niin sanottu arkielämässä, niin sieltä just tulee tällaisia esimerkkejä, että mähän pystyn sen tekemään nykyään näin kätevästi, miksi mä pystyn tekemään samaa hommaa tässä teidän palveluiden osalta. Ja siihen mä oon nimenomaan pyritty vastaamaan ja sitten jopa oltu siinä mielessä hyvässä asemassa, että kun me on lähdetty näitä niin kuin heti rentan syntyhetkestä lähtien, kun me päästiin niin sanotusti tyhjältä pöydältä liikkeelle ja käytetty se tilanne hyväksi, niin me on pystytty sitten asiakkaita jopa positiivisesti yllättämään, että me ollaan niin kuin oikeasti lähdetty miettimään asioita uudella tavalla ja tuomaan niitä palveluita niin kuin vaikka toi meidän Renta Easy keihään kärkenä. Ja voi sanoa, että se kehitystyö, mitä on nyt monta vuotta tehty, ollaan oltu tosiaan edelläkävijöitä, niin kyllä niin nyt koko ajan enemmän ja enemmän me päästään niin poimimaan niitä hedelmiä. Kyllä, se on juuri näin ja kuinka usein me käydään enää pankissa versus kuinka usein me avataan älypuhelimesta pankin mobiiliappi. Ne muutokset on kautta linjan valtavia. Ne on nimenomaan yksi mielenkiintoinen kulma on tämä, miten asiakkaat on tottunut käyttämään palveluita. Mutta toinen asia, johon me panostaa vahvasti, on myös meidän omien henkilöiden niin kuin tavallaan käyttäjätyytyväisyys meidän sovelluksiin. Meillä tulee koko ajan nuorempaa ja nuorempaa sukupolvea meidän konevuokraamoihin ja meidän pitää taata, että tavallaan ne tavat toimia, mihin he on tottunut käyttämään älypuhelimia, hyviä sovelluksia. Meidän pitää pystyä tarjoamaan niitä
myös meidän omalle henkilöstölle, jolloin, jolloin meistä tulee houkuttelevampi myös työnantajan näkökulmasta. Kaikki me tiedetään, miten inhottavaa on olla töissä, kun sovellukset ei toimi tai ne tavallaan työkalut, mitä päivittäin annetaan, on jumissa tai vanha-aikaisia. Tämä on myös yksi asia, mihin me ollaan vahvasti investoitu, koska me ymmärretään, että myös niin kuin työnantajana meidän pitää pystyä tarjoamaan näitä digikyvykkyyksiä, hyviä moderneja sovelluksia meidän oma henkilöstön käyttöön, joka helpottaa sitten heidän päivittäistä renttaamista, jotta he voivat palvella meidän asiakkaita paremmin. Kyllä. No. Kaiken tämä niin kuin just takana kehittämisen sen takana, että eihän me tehdä sitä vaan sen kehittämisen ilosta tai just niin kuin jos joku asia sanoo, että ei haluttaisi vaan esitellä applikaatiota, vaan nimenomaan se, että tehdään niin kuin asioista mahdollisimman yksinkertaisia, helppoja asiakkaille, meidän omalle henkilökunnalle ja sitä kautta saadaan sitten sitä niin kuin entistä parempaa asiakaspalvelua, asiakaskokemusta ja tällaista aikaa. Mitkä on ollut semmoisia joko teidän oman henkilöstön tai sitten asiakkaiden niin kuin semmoisia wow-efektejä tai semmoisia, että mitä, että oho, että tämä onnistuu niin kuin näin helposti? No ehkä ihan niin kuin yksinkertaisempana esimerkkinä just Renta Easyn kautta, että kuinka helposti asiakas pääsee perille siitä kalustosta, mitä sillä on työmaalla. Kaikesta niistä kustannuksista kaikesta ja kuinka se on, sitä on niin kuin asiakkaiden kanssa ja oman henkilökunnan kanssa pitkälle mietitty, niin kuinka toimiva se onkaan se ratkaisu. Siinä on ollut toimialalla ollut jotakin ratkaisuja jo aikaisemmin, mutta ehkä me ollaan se onnistuttu tekemään sitten, kun me on nimenomaan itse kehitetty, ei ole ostettu mitään valmista softaa, vaan itse kehitetty alusta alkaen, niin siitä on saatu sellainen yksinkertainen. Mä oon ymmärtänyt, että monesti joskus menneinä aikoina niin työmaalla on sitten lopuksi vasta niin kuin selvinnyt, että mitäs täällä nyt on ollutkaan. Ja jotkut koneet on saattanut olla siellä niin kuin hyvinkin pitkiä aikoja ihan turhan panttina. Niin, ilmeisesti tähän on ainakin putkessa tulossa ratkaisuja myös tämän Easyn kautta. Onko ymmärtänyt oikein? Joo, että tämä on nimenomaan ehkä se vanha tapa ja tämmöinen vanha tapa ajatellakin, että vuokraamoillakin voisi olla, että ollaan vaan hiljaa, että siellähän sitä kamaa on, että käyttää ne sieltä tai ei ne asiakkaat, mutta kyllä meidän filosofia on niin kuin ihan toisenlainen, että nimenomaan me tuodaan sitä läpinäkyvyyttä sinne asiakkaiden suuntaan, että on mahdollista palauttaa se kalusto, mitä ei tarvita työmaalla. Se on totta kai asiakkaan etu, mutta totta kai se on myös meidän etu, me ei investoida silloin turhaa. Ja se on tämmöinen win-win-tilanne syntyy ja nimenomaan niin kuin sanoit, putkessa on nyt tulos, että me lähdetään aktiivisesti asiakkaille kertomaan, koska me saadaan meidän kaluston käytöstä nykyisin hyvin laajasti tietoa niin kuin siitä todellista käytöstä siellä työmaalla, niin lähdetään aktiivisesti tuomaan sitä viestiä asiakkaille, että tämä kalusto näyttäisi nyt vaikuttaa siltä, että sen voisi jo palauttaa. Kyllä. Eli asiakas säästää myös tietyllä tavalla, tai hyvin konkreettisesti itse asiassa, niin myös resursseja laajemmin yhteiskunnassa säästyy. Päästään tekemään vähemmällä määrällä koneita enemmän asioita. Onko se näin? Se on juuri näin. Kyllä. Se on juuri näin. Joel tykkää puhua paljon, tai kaikki me tykätään puhua paljon. Vuokraaminenhan on niin kuin itessään jo tällainen hyvin vastuullista niin kuin luontovihreistä vihreiden arvojen kautta hyvä osa kierto- ja jakamistaloutta. Mutta ehkä niin kuin tästä vielä Joel voi avata enemmän niitä ajatuksia. Kyllä. Siis kyllähän me halutaan mieltää, että tämä on nimenomaan ekoteko, missä me voidaan harvemmilla tai pienemmillä resursseilla palvella suurempaa asiakaskuntaa. Ja tämä on ehdottomasti meidän intresseissä, jotta me voidaan olla maailmassa, niin kuin KT mainitsi, missä me aktiivisesti kerrotaan asiakasta, tuodaan asiakkaalle tietoihin koneiden kalustokäytöstä, että me voidaan esimerkiksi 4 koneella palvella 2 asiakasta yhden asiakkaan sijaan, jos me pystytään olemaan läpinäkyvä, jos me voidaan tarjota asiakkaalle näitä palveluita, he voi itse optimoida sitä kaluston käyttöä, mikä meiltä on heille vuokrattuun ulos. Tästä totta kai digikyvykkyydet on suuressa osassa, mutta taustalla on myös, niin kuin KT sanoi, niin myös asennemuutos. Et me aktiivisesti ollaan läpinäkyviä aina, kun me voidaan olla läpinäkyviä asiakkaiden suuntaan ja tuodaan sitä lisää tietoa. Ollaan mahdollisimman läpinäkyviä sen kaluston käytön osalta, sen kaluston laskutuksen osalta. Ja tämä kyllä niin kuin menee kautta linjaa, että aina kaikki asiat, missä niin voidaan sitä
tietoa tuoda asiakkaalle, jotta asiakas voi tehdä sen parhaan päätöksen, niin näin me toimitaan. Ja sitten vastaan siihen kysymykseen, mitä wow-efektejä on ollut näistä kyvykkyyksistä, niin niitä tulee ihan niin kuin lähes päivittäin. Et totta kai kaikkein parhaat palautteet on, että meidän myynti kertoo, että vitsi hei, meidän työmaatilojen suunnittelutyökalu on niin helppo, että mä voin nyt 10-15 minuutissa asiakkaan kanssa, mä voin niin kuin kahdestaan suunnitella sen kokonaisuuden ja siinä on kaikki tiedot mulle valmiina. Sen sijaan, että mun tarvii tavata asiakasta 6 kertaa ja lähettää 7 eri versiota meidän suunnitteluosastoon. Totta kai näähän on niin kuin äärimmäisen niin kuin sydäntlämmittäviä asioita. Sitten toistuu, että asiakkaat ottaa puhelimia ja soittaa meikäläisellekin, että vitsi, tämä teidän appi on hyvä. Tämmöistä palautta tulee ja sitä tulee koko ajan enemmän ja enemmän. Ja totta kai nämä on semmoisia indikaattoreita, jotka kertoo meille, että hei, me investoidaan oikeisiin asioihin. Me tehdään oikeita asioita. Jos me oltaisiin, niin kuin KT sanoi, vuodesta 2016 asti tehty näitä juttuja, jos se indikaattori olisi, että ei tässä ole mitään järkeä, niin me oltaisiin lopetettu. Vaan koska meillä tulee koko ajan sitä niin kuin positiivista vahvistusta sieltä kentältä, meidän omat henkilöt, meidän henkilökunnat, meidän asiakkaalta, se vaan tarkoittaa, että me tehdään enemmän ja enemmän. Ja me pyritään aina parempaa ja parempaa, ja se on niin kuin se meidän draivaava voima tässä meidän tekemisessä, että sieltä tulee positiivisia indikaattoreita. Se myös ohjaa sitä meidän tekemistä siihen suuntaan, mistä ne niin kuin indikaattorit tulee. Mitkä resonoi erityisen hyvin? Hyvä, laitetaan tonne nappuloit nyt. Ja me voidaan hyvin ketterästi, niin KT mainitsi, me ollaan itse kehitetty kaikki meidän sovellukset, me voidaan hyvin ketterästi liikuttaa resursseja just sinne kohtaan, mistä sieltä tulee niitä wow-efektejä. Että vitsi, hei, tää on siistiä. Just tää kalustokäytön optimointi ja niin kuin käyttämättömän kaluston nopeampi palautuminen takaisin vuokraamolle, jolloin se ei enää kerätä vuokrakustannuksia, on resonoinut tosi hyvin. Ja tällä hetkellä meillä on niin kuin merkittävät kehitysresurssit siellä ja me aloitetaan pilotit nyt ensi kuun aikana näiden kyvykkyyksien osalta. Ja vielä ehkä tuohon vielä vähän täydennystä tuohon, ei puhuta nyt niin digiasiasta suoraan, mutta just niin kuin vähän sanottiin, että vuokraaminen itsessään on ekoteko ja me ollaan semmoisella toimialalla, joka on niin kuin siinä kautta hyvin vastuullinen, niin myöskin me on haluttu vahvasti, että tämä meidän niin kuin oma tekeminen on sitten vastaa sitä samaa mielikuvaa ja voikin sanoa jo, että nyt jos tuolla näkee rentan teipeissä olevan auton liikkuvan tuolla liikenteessä, niin meidän kaikkien tuotantoajoneuvojen päästöt on kompensoitu, eli ne on niin kuin hiilijalanjäljeltään. Okei. Nolla ja sama meidän esimerkiksi meidän jätehuolto on hiilivapaa ja tällaiset on lähdetty niin kuin vahvasti myös sitä puolta meidän omassa tekemisessä korostamaan. Kyllä. Jos vedetään vähän niin kuin yhteen mitä äsken keskusteltiin, että jos yksi malli on se, että sanotaan vaikka rakennusfirma ostaa itsellensä oman kaivurin ja sitten se seisoo sitten tietyn määrä on todennäköisesti aika pienen prosentin niin kuin niitä päiviä käytössä. Sitten kun siirrytään siihen, että otetaan se sama kone tai laite vuokraamolta, se on jo itsessänsä niin kuin palvelee paljon useampina päivinä se laite pelkästään, mutta sitten kun vielä saadaan tavallaan seuraava askel otettua, että se ei ole enää juurikaan niin kuin tavallaan turhia päiviä seiso missään työmaalla, vaan mahdollisimman nopeasti sitten siirtyy uusiin tehtäviin, niin ollaan saatu huomattavasti niin kuin tehostettua sitä kaikkea, mitä sen itse kaivurin valmistaminen on vaatinut niin kuin rahallisesti ja ympäristön kannalta. Eli, kyllä. Ei tuhlata. Se on just näin ja toi on asia, mihin me pyritään nimenomaan tuomaan sitä tehokkuutta, että miten ne koneet on mahdollisimman tehokkaalla käytöllä. Ja tässä me ollaan nyt tuotu mukaan tekoäly, eli me ollaan tekoälyn avulla alettu katsomaan, että missä meidän sitä kalustoa kannattaisi pitää, missä järjestyksessä meidän kannattaisi muun muassa palautustarkistuksia järjestää, jotta me saadaan sitä kalustoa nimenomaan kiertämään paremmin ja tehokkaammin. Ja tässä me ollaan nähty, että nyt nämä ihan niin kuin viime vuosiin nousseet tekoälykyvykkyydet niin on merkittävässä roolissa. Ne tekee paljon, ne pystyy laskemaan tuhansia eri datapisteitä ja sen perusteella ne voi tuoda meille indikaattoreita, että hei,
tämmöistä kalustoa kannattaisi huoltaa tässä järjestyksessä. Tämmöinen kalustotyyppi saattaa tarvita lisähuomiota tietyissä tilanteissa. Ja tässä nimenomaan päästään siihen, että se meidän olemassa oleva kalusto kiertää paremmin, se pysyy paremmassa kunnossa kokonaisuudessaan ja se tulee vähemmän näitä hukkapäiviä. Ja tässä niin kuin tekoäly kuulostaa hypetermiltä, mutta on ihan niin kuin osa meidän päivittäistä tekemistä, joka nimenomaan auttaa tässä, ja siinä on sitten vahva linkki tähän kestävyysaspektiin, että kun meidän se kalusto on paremmassa kunnossa, tehokkaammassa käytössä, niin meidän ei tarvi niin paljon investoida siihen meidän fliittiin, ja tämä on sitten myös sitä meidän sisäisen tekemisen parantamista, mikä välttämättä asiakkaalle ei näy suoraan niin kuin notifikaattina omassa älypuhelimessaan, mutta me voidaan sisäisesti sitä omaa tekemistä parantaa, jolloin se todennäköisyys on myös asiakkaalle, että hei, siellä on todennäköisesti kone, joka on niin kuin kovassa demandissa, niin todennäköisemmin saatavilla siellä asiakkaan käyttöön. Kyllä. Puhuttiin tuossa ennen nauhoitusta siitä, että ylipäätään konevuokraus, sen penetraatioaste on kasvanut, eli yhä suurempi osa koneista ja laitteista, joita työmaalla käytetään, niin on vuokrattu konevuokraamolta. Mikä tähän on johtanut? Joo. Konevuokrauksen penetraatiohan on kasvanut Suomessa tosi voimakkaasti nyt viime vuosina. Että vuodesta 2016, kun me tultiin markkinoille, niin siitä tuohon 2019 loppuun ennusteita, kun katsotaan, niin se on kasvanut noin 20%, on tällä hetkellä 55% tasolla, eli 55% työmaalla käytettävä kalusto on vuokrattua. Ja tähän on vaikuttanut useampikin tekijä. Totta kai rakentamisen markkina on vetänyt vahvasti. Rakennusyritykset on ehkä sitten keskittynyt enemmän siihen omaan liiketoimintaan ja investoinut rahaa nimenomaan siihen ja ei niinkään koneisiin ja kalustoihin, mutta sitten isona tekijänä ja ainakin mitä me halutaan nähdä se, että totta kai tarjonta on selkeästi viime vuosina parantunut Suomessa. Kyllä. Ja tätä kautta asiakkailla on sitten niitä parempia tai enemmän vaihtoehtoja, ehkä parempia vaihtoehtoja, uudempaa kalustoa käytettävissä vuokraamoilta sinne työmaille. Ja tämä on sitten nostanut sitä penetraatioastetta vahvasti. Se on varmaan sama kuin muissakin tämmöisissä uudenlaisissa palveluissa, mikä tulee käyttöön, että se on tavallaan, ihmiset pikkuhiljaa oppii. On niitä, jotka on niin kuin niitä early adoptersseja, jotka ottaa uudet teknologiat käyttöön, ja sitten osa on sitten vähän hitaampia liikkeessään, ja ottaa varmaan osan aikaa, että ihmiset oppii niin kuin siihen, että millä lailla tämmöiset uudet teknologiat ja vaikka, että millä lailla ylipäätänsä niin kuin konevuokraama voi auttaa niitä. Ja koko ajan me ollaan menty yhteiskuntanakin siihen, että erikoistutaan enemmän ja keskitytään siihen, niin kuin mitä osataan parhaiten ja ostetaan sitten niin kuin palveluna semmoista asiat, jotka on ehkä parempi jättää jonkun toisen hoidettavaksi. Kyllä, se on juurikin noin, ja puhuit early adaptereista, niin sehän on luonnollista. Osa ihmisistä haluaa kokeilla uusia asioita enemmän, ja osa katselee vähän, että hei, mitäs tää lähtee tässä lentoja liikkeelle, ja me ollaan siinä mielessä oltu hyvin, hyvin onnekkaassa asemassa, varmaan johtuen siitä, että ollaan pystytty tekemään oikeita asioita pitkäjänteisesti, mutta meidän asiakaskunta on valikoitunut paljon asiakkaita myös, jotka näkee sen potentiaalin siinä toimialan kehittämisessä. Ja meihin ollaan oltu yhteydessä niiltä tahoilta, jotka näkee, että hei, tässä on oikeasti tilaa parantaa, tässä on oikeasti tilaa niin kuin viedä asioita eteenpäin. Ja meillä on todella paljon fantastisia asiakkaita ja kumppaneita, jotka niin kuin on siellä early adapter-kategoriassa näin sanotusti ja osaa vaatia ja auttaa meitä viemään näitä asioita eteenpäin. Ja se early adapterien kunta laajenee jatkuvasti, mutta siinä mielessä ollaan kyllä hyvin, hyvin onnekkaassa asemassa, että hyvin monet meidän kumppaneista niin haluaa näitä palveluita, vaatii niitä meidät myös sitä kautta, koska me ollaan niistä kerrottu. Miten mua kiinnostaa, että globaalisti tai vaikka Euroopan tasolla, että ollaanko me suomalaiset, onko suomalaiset rakentajat, onko ne niin kuin
etulinjassa vai missä tota, mihin suomalaiset sijoittuu, että ollaanko me niinku tämmöistä teknologiapositiivista kansaa ja porukkaa niinku tässä suhteessa? Miten te näette niinku laajemmin sen koko toimialan niinku vaikka Euroopan laajuisesti? Ehkä me puhutaan, jos me enemmän kommentoidaan niinku tähän, miten me nähdään tämän rakennus nimenomaan niinku konevuokraamon näkökulmasta. Joel oli tosi just itse asiassa Tanskassa puhumassa vähän aiheesta ja tapasi paljon alan toimijoita siellä, niin sulla on ihan niinku tuore perspektiivi siitä, että missä mennään ja missä me Suomessa mennään. Joo. Kyllähän me suomalaiset ollaan aika pragmaattista insinöörikansaa. Et me nähdään ongelma ja me tykätään ratkaista se teknologian avulla. Mm. Ja meillä ei valtavasti ole tämmöistä niinku stigmaa teknologiaa ympärillä, vaan suomalaiset niinku kansakuntaa hyvin ymmärtää, että meillä on ongelma, miten me voidaan teknologiaa ratkaista se, jolloin niinku meillä on se mentaliteetti siellä taustalla jo, että he niinku otetaan teknologia käyttöön. Ja jos niinku puhun nyt nimenomaan tästä niinku omasta perspektiivistä, mitä tehdään, mehän ollaan kansainvälinen yhtiö, meillä on operaatioita Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, viimeisempää Puolassa. Avattiin ensimmäistä rekryt tuossa viime vuoden loppupuolella, niin kyllä meillä on tällä hetkellä vahva käsitys markkinassa, että me suomalaiset ollaan nimenomaan niitä, jotka vie tätä toimialaa eteenpäin, jotka lanseeraa näitä uusia kyvykkyyksiä, ja jos katsotaan Euroopan markkinaa, niin kyllä me ollaan otettu niin kuin markkinajohtaja positio digipalveluiden osalta haltuun. Ja tällä hetkellä vahvasti meidän muut toimialalla toimivat pelurit katsoo mitä me tehdään ja myös osittain seuraa niitä asioita. Viimeisimpänä meillä on nimenomaan tekoälyn ottaminen tuohon meidän hyvin koreliiketoimintaprosessiin mukaan on ollut semmoinen asia, joka on resonoinut meidän toimialalla hyvin, että siitä ollaan puhuttu monta vuotta, mutta me ollaan nyt niin kuin ensimmäinen, joka ottaa sen ihan niin kuin meidän koretekemiseen mukaan. Ja mun mielestä se on hyvä esimerkki. Tekoäly itsessään on, no se on tekoäly, se on vähän hypeä, mutta se on mun mielestä hyvä esimerkki, että miten me voidaan ottaa näitä moderneja kyvykkyyksiä osaksi meidän tekemistä, koska siellä on taustalla se tarve viedä toimialaa eteenpäin ja tarve parantaa ja uudistaa asioita, jolloin me ollaan voitu vain lisätä se osaksi tätä meidän koretekemistä, mutta ei me olla tehty tätä, jotta me saadaan tekoäly käyttöön, vaan jotta me voidaan toimia paremmin, meidän tarvii käyttää tiettyä tekoälykyvykkyyksiä siinä meidän työssä. Mm. Välttämättä se käyttäjä ehkä tiedäkään, niin kuin tiedosta sitä, että se tekoäly on sillä taustalla auttamassa. Juuri näin, että menisin juuri tähän sanoa, että tekoäly kuulostaa, ja onkin hieno asia, hieno termi, mutta se kuulostaa myös, hieno tevo kuulostaa vähän vieraaltakin tietyllä tavalla, niin mutta se tosiaan niin kuin meidän, miten kaikki tehdään ja on tehty, ja niin eihän se meidän vuokraamolla se käyttäjä tai se asiakas, niin eihän se tekoäly, niin kun, sehän vaan tuo niitä ratkaisuja siihen ja sitä, että ei se näy siinä arjessa niin kun mitenkään. Että Pellin alla. Niin juuri näin, että sitä ei tarvitse niin kun pelätä tai säikähtää. Just näin. Se on sama, että jos miettii Facebookin käyttöä, niin kuinka moni miettii, miten internet toimii siellä alla, miten paketti liikkuu internetin runkoverkossa. Tekoäly on samanlainen asia. Me tarvitaan miellyttävä hyvä käyttökokemus, mutta ei sitä tarvitse miettiä, että minkälainen kognitiivinen tekoäly siellä on takana oppimassa tietystä data pointeista, vaan se on sama, että käyttäjälle tarjotaan tietty kokemus, siellä on tietyt indikaattorit tai tietyt toiminnot, joita on tekoälyn toimittamia, mutta kuten sanottu, kuinka moni Facebook-käyttäjä ymmärtää internetin fundamentaaleja. Ei meidän käyttäjän tarvitse ymmärtää, miten kognitiivinen tekoäly toimii. Mm. No, Facebookista puheen ollen, niin maailmaahan on muuttanut tämmöiset erilaiset niin kuin alustat ja alustatalous. Mm. Ja kun mainitsit, että mitkä on isoimpia firmoja nykyään, niin siellähän on tämmöisiä Amazoneja, Facebookia ja Googleja, jotka tavallaan hallitsee niin kuin näitä tämmöisiä merkittäviä alustoja. Jossa jotka yhdistää sitten niitä, jotka tarjoaa palveluita, tuottaa vaikka sisältöjä Facebookissa, sitten toisaalta niitä, jotka kuluttaa, käyttää niitä asioita. Ja on syntynyt tämmöisiä palveluita, niin kuin vaikka Airbnb, jotka niin kuin lisää tämmöistä jakamistaloutta. Niin miten te näette,
että tämmöiset ilmiöt vaikuttaa sitten tähän konevuokrauksen toimialaan? Voiko tulla joku tämmöinen koneiden ja laitteiden Airbnb? No, siis suoraan tuohon kysymykseen aluksi se johdottaa vaikka kantaa sitten siihen, mutta mä sanon nykytilanteesta, että kyllähän tällaisia löytyy jo jonkin verran tällaisia platformeja. Varsinkin Rapakon takana tuolla on jo ihan kohtuullisen isoja toimijoita, jotka sitten toimii nimenomaan tällä alustapohjalta. Niillä on laajempi resurssi käytössä, josta sitten jaetaan kalustoa. Mutta se, mitä on jo paljon puhuttu, että tähän vuokraamiseen liittyy niin vahvasti myös toi palvelupuoli. Kyllä. Ja se taas tekee sitten sen niin kun, että se menisi ihan tuollaisten alustojen päälle, niin se on vaikea nähdä ainakaan niin kuin kovin lähitulevaisuudessa, koska vahvemmin ja vahvemmin tämä menee nimenomaan siihen, että ei pelkästään vuokrata kalustoa, vaan siihen liittyy sitä vai niin vahvasti sitä palvelua, sitä ammattitaitoa, mitä me asiakkaille tarjotaan. Eli varmaan jossain niin kuin pienemmissä määrin, joo, että jos Pekka haluaa ruuvivääntimen jostakin, niin se saattaa hakea sen jatkossa niin kuin jostakin tällaisesta, joka yhdistää vaikka kuluttajat, joku tämmöinen alusta. Mutta sitten kun mennään monimutkaisempiin rakennushankkeisiin, niin siellä tarvitaan sitä palvelua ja osaamista. Ja kun nähdään se, että erikoistutaan, niin konevuokraukseenkin mä oon kuullut tällaisen, että liittyy aina jonkin tyyppistä, tai lähes aina, niin jonkin tyyppistä konsultaatiota. Ja se on varmaan sitten niin kuin niillä teidän ihmisillä kuitenkin niin kuin lähtökohtaisesti. Joo. Kyllä. Eli alusta asti tosi vahvasti, mä sanon vielä, että jatkaa sitten, mutta se meidän perusajatus on ja mihin tämä meidän homma perustuu, että tämä konevuokraaminen on kuitenkin paikallista palveluliiketoimintaa, jota ne meidän paikalliset huippuosaajat tuolla tekee, ja se on nimenomaan se mun mielestä meillä se kaiken tämän uudenlaisen tekemisen ja digiasioiden ja näiden lisäksi, niin se mikä on osoittautunut niin voittavaksi konseptiksi tai hyvin menestyväksi konseptiksi tässä vuokramarkkinassa. Joo, se on juurikin näin, ja kun puhutaan alustojen, jos olisi kysynyt hotelliyrityksiltä 25 vuotta sitten, onko se Airbnb tulossa, ne olisi varmaan sanonut, että no ei varmaan ole tulossa, tämä on liian monimutkaista. Se tarkoittaa just sitä, että me ei voida sanoa, että ei tule tapahtumaan, mutta tällä hetkellä, niin kuin KT mainitsi jotenkin hänen oman liiketoimintayksikön sisällä, niin se on nimenomaan paikallista palveluliiketoimintaa, siellä on sitä asiantuntijapalveluita, toimitaan sitä kokonaista, esimerkiksi sitä lämpötilaa, niin tavallaan tämä niin kuin alusta ei niin kuin lähipiirissä ainakaan niin kuin Suomen markkinassa ole välttämättä tulossa. Me tarkasti kuunnellaan kaikilla meidän liiketoimintayksiköillä, liiketoiminta-alueilla, missä se trendi puhaltaa, onko siellä syntymässä tämmöisiä alustoja, alusta taloutta, jakamistaloutta, erityisesti onko siellä joku teknologiatoimittaja niin kuin kahlemassa tai haalimassa markkinaosuutta ja tulee tämmöiseksi niin kuin proksyksi, joka välittää. Meillä on kaikki kyvykkyydet vastata tähän tarpeeseen. Meillä on kaikki rajapinnat valmiina. Jos tämmöinen muutos tulee, me ollaan valmiit siihen. Jos tämmöinen muutos tulee, niin me nähdään, että se on meille vaan hyvä. Meillä on kaikki kyvykkyydet toimia kaiken näköisissä alustoissa. Me ollaan otettu tämmöinen hyvin niin kuin syvälle menevä data-ajattelu mukaan, missä me mahdollistetaan näitä kyvykkyyksiä ja teknologioita, mitä muun muassa Amazon ja Airbnb tarvii tai käyttää. Eli meillä on kaikki tekniset kyvykkyydet olemassa. Nyt me kuunnellaan tarkasti sitä, mitä liiketoiminta aina jokaisessa meidän business unitissa tarvii ja haluaa. Jos me nähdään, että jossain yksikössä tulee tämmöinen niin kuin trendi, niin me tullaan ehdottomasti olemaan osa sitä ja tullaan myös olemaan sitten se toimija, joka tulee dominoimaan sitä pelikenttää, koska meillä on nämä kyvykkyydet rakennettu etukäteen. Me ei tiedetä, milloin se tapahtuu ja tapahtuuko se, mutta me nähdään kuitenkin, että se transformaatio on ollut niin valtava globaalisti, että me ollaan rakennettu kaikki kyvykkyydet sitä varten. No, miten sitten, jos siirrytään vähän niin kuin tuohon inhimilliseen puoleen, ja tuossa käytiin jo aikaisemmin se, että tekoäly voi auttaa vaikka konevuokraamon asiakkaita säästää ihan rahaakin sillä, että ne saa kaluston palautumaan ja näin poispäin. Kuulin tuossa teidän toimipisteellä semmoisen esimerkin, että
että tuota, myös niin kuin tämmöinen ihan inhimillinen viitseliäisyys voi säästää rahaa, että jos tullaan vaikka kysymään, että mulla olisi tämmöinen tontti tämmöisellä alueella ja tällainen projekti, sinne pitäisi järjestää rakennusaikainen lämmitys, että miten niin kuin tuota, tämä ratkaistaisi. Ja sitten tuota, siinäkin on monia eri reittejä tehdä se, ja sitten se, että tuota, teidän toimipisteellä niin tuota, oltiin mietitty ja nähty vähän vaivaa, niin tuota, asiakkaalta tulee kiitosta, että tämä säästi aika paljon rahaa, että kun löydettiin tämmöinen ratkaisu, ja se on kuitenkin niin kuin lähtenyt sieltä ammattitaidosta. Niin miten niin kuin tulevaisuuden konevuokraajat, minkälaista osaamista tullaan tarviimaan? Joo, niin kuin tuossa on jo sanottu, niin me ollaan saatu hyvin meidän riveihin tällä hetkellä niin kuin rautaisia ammattilaisia oikeastaan joka paikkakunnalle, missä me toimitaan. Ja tämä nimenomaan nyt viittaa siihen vahvasti paikallisen palveluliiketoimintaan, että näinhän sen on oltavakin, että me pystytään niitä asiakkaita palvelemaan joka puolella meidän verkostoa sitten tasalaatuisesti. Mutta jos mä sanoisin tulevaisuuden tekijöistä, että konevuokraaminen on niin kuin perustekemiseltään silloin semmoista, että mistään koulustahan sä et valmistu. Konevuokraajalinja ei ole yhdessäkään ammattikoulussa tai ammattikorkeakoulussa. Pitäisikö olla teidän mielestä? Eikä välttämättä pitäisi ollakaan. Että, okay. Että toisaalta se, että meillä on niin kuin erilaista taustoita ihmisiä meidän vuokraamossa tekemässä niitä vuokraamon arjen hyvin monipuolisia tehtäviä, niin vaan niin kuin ehkä täydentää sitten sitä kokonaisuutta. Mutta totta kai me mietitään koko ajan ja pyritään kouluttamaan meidän henkilökuntaa sitten niin kuin oikeaan suuntaan siellä, missä nähdään, että niitä tarpeita on. Mutta kyllä nimenomaan tämä, että enää ei välttämättä riitä, että sä tunnet koneita hyvin ja osaat koneita korjata, vaan sun pitää sitten pystyä tosiaan niitä ratkaisut. Ei sun tarvitse olla niinku rakentamisen huippuammattilainen, mutta että ollaan niihin meidän kalustoon liittyviin kokonaisuuksiin, pystytään niitä tarjoamaan. Ja meillä on siitä sitten paikallinen osaaminen on tietty asti, mutta sitten meillä on niinku ne asiantuntijat, jotka tukee sitä kenttää niissä sitten, kun mennään semmoisiin vähän monimutkaisimpiin asioihin. Mm. Niin me ollaan saatu tämä paketti silleen hyvin kasaan, mutta nimenomaan tällainen niinku tietysti totta kai palveluhenkisyys korostuu jatkuvasti näiden digiasioiden osalta myöskin niin maailma muuttuu, se mitä asiakkaat meiltä haluaa, asettaa tiettyjä niin kuin tarpeita meidän henkilöstölle jatkossa, mutta tyhjentävästi jos sanoa, että mitä tarvitaan, mutta asenne ratkaisee niin kuin jatkossakin, ja konevuokraamon arki tulee olemaan jatkossakin hyvin monipuolista. Että se ei ole niin kuin pelkkää digiä missään nimessä, se ei ole pelkkää koneiden kanssa olemista, se on niin kuin asiakkaiden kanssa olemista, koneiden kanssa olemissa digiasioita, asioiden ratkaisemista, logistiikkaa, monipuolista tekemistä. Eli tavallaan monenlaisia erilaisia ihmisiä eri taustoista, niin onko se niin kuin hyvä asia, jos kerran konevuokraaja koulua ei niin kipeästi tarvita, että onko se hyvä juttu, että on eri taustoista? Kyllä se ihmisiä on. Niin kuin tuossa jo vähän mainitsinkin, että kyllä se, niin kuin, se nimenomaan siitä tulee sellainen hyvä kokonaisuus, että kun on niitä eri taustoja, mun mielestä se on niin kuin nimenomaan ehkä se meidän, tai toimiala yleensäkin vahvuuskin. Että ei ole niitä pelkästään niin kuin, tosiaan konepuolen ammattilaisia, tekniikan puolen ammattilaisia tai rakentamisen ammattilaisia, vaan on semmoinen nimenomaan vahvoja palvelualan taustalta olevia ihmisiä ja tällainen kokonaisuus. Kyllä, se on juurikin näin ehdottomasti rikkaus, kun me kerätään, puhutaan digikyvykkyyksistä, mitä me kehitetään seuraavaksi, mitä meidän kannattaisi kehittää, missä niin kuin painopisteet on. Niin tämä on ehdoton rikkaus meille, että meillä on laajan eri taustan omaavia ihmisiä, että meillä on tämmöinen toivesankoista kutsutaan development backlogiksi, jossa meillä on erilaisia user storeja, käyttäjätarinoita, joita me voidaan lähteä kehittämään. Meillä on nyt tällä hetkellä reilu 300 eri ideaa,
siellä meidän backlog, niin mitä aletaan kehittämään. Ja se nimenomaan on tullut täältä hyvin vahvasti meidän niin kuin rikkaasta kokemuspohjasta tuolta meidän kentältä. Että hei, voisiko tämmöistä miettiä? Mä oon ollut täällä duunissa, meillä oli tällaisia kokonaisuuksia. Hei, mä olin täällä töissä, meillä oli tämmöinen pallo, joka teki tällaista. Mm. Ne on valtava rikkaus. Meillä on jatkuvasti backlogilla asioita, joita me voidaan tehdä. Me voidaan sieltä tavallaan cherrypikata ne kaikkein parhaat asiat ja lähteä niitä kehittämään. Se on aivan valtava rikkaus meille yhtiönä. Ehkä niin kuin tuohon henkilöstöön vielä sen verran sanoa, että meillä on tosiaan tosi monenlaista taustalta ihmisiä ja yleensäkin konevuokraamolle tullut, mutta hyvin moni olisi löytänyt sen niin kuin monen, lähtenyt jostakin ihan eri alalta ja kokeillut vähän eri asioita, mutta tosi moni olisi löytänyt sen niin sanotusti kotinsa sitten konevuokraamolta nimenomaan sen takia, koska tämä tekeminen on niin monipuolista, ihan niin kuin, ehkä vähän lisältä kuulostaa, mutta yksikään päivä ei ole konevuokraamossa samanlainen, niin on niin kuin hyvin pitkiä toimialalla yleisesti niin kuin hyvin pitkiä työsuhteita muodostunut. Totta kai kertoo tosiaan tekemisen monipuolista, mutta myös siitä, että työntekijästä pidetään yleisesti konevuokraamossa huolta. Kyllä. Eli tuosta niin kuin sain itse ainakin semmoisen käsityksen, että mitä ehkä aluksi puhuttiin, että asiakkaiden toiveet, vaatimukset kehittää, ajaa sitä kehitystä eteenpäin, mutta ihan yhtä lailla sitten teidän henkilöstö on sen kehityksen driveri. Ja teillä pääsee ilmeisestikin niin kuin tuomaan niitä omia ideoita, ehdotuksia eteenpäin ja niihin sitten tartutaan, niin kuin Joel sanoit. Joo, se hyvänä esimerkkiä meillä oli myynnin päivät oli marraskuussa, missä meidän myyjät kokoontui kaikki samaan paikkaan ja käytiin muun muassa rentajien toiminnallisuuksia läpi ja sieltä nousi kuusi asiaa, useita asioita, mutta kuusi sellaista kipukohtaa, minkä kaikki myyjät tunnisti ja me otettiin ne työn alle ja tuossa joulukuussa sitten vietiin tuotantoon näiden myyjien toiveet. Kyllä se on se, mitä me halutaan tehdä, on nimenomaan tuoda niitä palveluita, joita ne käyttäjät haluaa, niihin ratkaisuihin. Joo. Yhtään sovellusta ei ole kehitetty pääkonttorin tarpeesta niin sanotusti, vaan ne on nimenomaan kentältä ja asiakkailta ja meidän omalta porukalta tulleita ajatuksia, joita lähdetään viemään eteenpäin ja pidetään vahvasti myös kehittämisessä mukana. Kyllä, se on juuri mukana se bisnes siinä, lähellä aina. No, miten konevuokraamo niin kuin työpaikkana on muuttunut tai tulee muuttumaan jatkossa? Teillä on tietysti oma näkökulma täältä pääkonttorista, mutta me puhuttiin siitä vähän, niin kuin, että miten se asiakkuus on muuttunut, miten ala on muuttunut, minkälaisia eri digiratkaisuja on tulossa, miten ne muuttaa tätä. Miten niin kuin se perusarki? Siis tänne, jos lähdetään vähän purkaa niin kuin eri alasta, että tosiaan toki tarvitaan tänne niin kuin taustalle niin sanotusti pääkonttorin tai tukitoimintoihin. Tänään tarvitaan niin kuin erilaista osaamista, mitä aikaisemmin ei ole tarvittu. Nimenomaan liittyy pitkälti just tuohon kehittämispuoleen ja tuohon, kun puhutaan ihan digiratkaisuista, jossa meillä on nyt meidän ratkaisu tähän on ollut tuommoinen Renta Digioffisen perustaminen, jota Joel vetää ja voi vähän siitä ehkä avatakin, että minkälaista osaamista esimerkiksi siellä tarvitaan, jota ei varmaan konevuokraamossa aikaisemmin tarvittu. Joo, Digioffisessa meillä on valtava laaja skaala eri lahjakkuutta, mutta Digioffice on käytännössä meidän sisäinen ohjelmistotuotantotalo, softatalo. Meillä on siellä datatieteilijöitä, meillä on koodaajia, meillä on projektipäälliköitä, arkkitehtejä, käyttöliittymäsuunnittelijoita, virtuaalitodellisuuden asiantuntijoita. Et se tavallaan se niin kun talenttipuuli, jota me tarvitaan siellä Digioffisen puolella, on aivan niin kun valtava. Valtava, että et noin 15 eri nimikettä meillä on siellä, minkä alaisuudessa eri alan osaajat sitten tekee töitä, mutta se on ihan täysin tämmöinen niin kuin sisäinen softatalo, mutta koska me ollaan konevuokraamo, joka vie asioita eteenpäin ja tehdään asioita, joita ei ole vielä muut saanut tehtyä, niin tätä varten kun aloittaa nollasta, niin pitää ne tekijät löytää ja tehdä ne sovellukset sitten, että kyllä se niin kuin osaajapuoli tuolla meidän Digioffisen puolella on todella niin kuin laaja ja hyvin fokusoitunut siihen teknologiaan, mutta samalla meillä on myös totta kai muuta bisneksestä niin kuin se draivaava voima, että yhtä lailla me tarvitaan
sieltä meidän niin kuin ihan päivittäistä tekemistä, konevuokraamisesta, myynnistä, huollosta, kalustapuolelta, niitä kavereita, jotka pystyy tulemaan tänne meidän digiporukan kanssa keskustelemaan ja sanoa, hei, mulla on tämmöinen homma, mitä mä teen. Mä täytän papereita koko ajan, että voidaanko me keksiä tähän jotain ratkaisua. Totta kai, katsotaan mitä kyvykkyyksiä meillä olisi. Hei, tässä mulla on tämmöinen prosessi, että joku soittaa jonnekin, että soittaa tänne ja sitten ne täyttää 3 eri paperia ja sitten lasku lähtee jossain vaiheessa. Me kuunnellaan näitä ja me tarvitaan nimenomaan sieltä meidän konevuokraamon puolelta niitä henkilöitä, jotka pystyy kääntämään nämä niin kuin, tavallaan manuaaliprosessit tai selkeästi kohdat, jossa ne näkee niin kuin, toistoa tai tiedon häviämistä sille kielelle, että meidän kehitystiimi sitten pystyy rakentamaan näitä ratkaisuja. Ja tämä, niin kuin, miten mä näen omalta penkiltäni, on valtavan tärkeä, että meillä on niitä konevuokraajia, jotka pystyy käymään sitä dialogia niiden uusien kyvykkyyksien kehittämisen osalta. Joo. Mutta tosiaan se tekeminen, niin kun sit, mitä se muuttuu ehkä tuolla toimipisteellä, niin tuossa nyt joudun vähän vastakin siihen, että meillä on tarkoitus ja kaikki tämä kehittämistyö ja tämä mitä tehdään ja ne uudet ihmiset, mitä tarvitaan täällä tukitoiminnoissa, niin nehän tekee vasta työtä sen takia, että se sitten helpottuu se arki siellä toimipisteellä. Et se edelleen tulee olemaan sitä palveluliiketoimintaa, monipuolista tekemistä, mutta se niin kun, niin sanotusti turha työ tai tällainen niin kuin tehoton työ koko ajan siellä vähenee, kun saadaan näitä uusia työkaluja sitten vahvemmin käyttöön. Ja niin kuin nykyisin oikeastaan tällä menestyvä liiketoiminta, niin se vaatii sen, että ollaan ketteriä ja sitten, että siellä paikallisesti pystytään tekemään sitä päätöksiä. Mä en tiedä, se meidän mallissa ei ehkä niin muutos alusta asti ollut se, että me ollaan niin kuin vahvasti tosiaan paikallisia ja siellä paikallisesti pystytään tekemään niitä päätöksiä lähellä asiakasta. Ja sitä me tullaan olemaan myös jatkossa. Että, ja se on niin kuin yksi niistä keinoista, joilla me erottaudutaan sitten monesta muusta toimijoista. Kyllä, se on juurikin näin, jos miettii työelämän megatrendejä, niin siinähän nimenomaan jaetaan enemmän vastuuta tiimeille, yksiköille, joilla annetaan selkeät tavoitteet ja he saa itse vaikuttaa vahvasti, että hei, miten meidän kannattaa tämä meidän tekeminen organisoida, miten meidän kannattaa tätä kokonaisuutta pyörittää. Se on nimenomaan tässä meidän mallissa on niin kuin hyvin ytimessä meidän tekemisessä. Miten tuo digipuoli ja erilaiset ratkaisut, mitä teillä on, vaikka sanotaan teidän intra, niin miten se tukee tätä paikallisuutta? Et jos ajatellaan, että aikaisemmin niin sä oot voinut soittaa puhelimella periaatteessa jonnekin tai tulla tapaamaan, niin onko se muuttunut tai tuleeko se muuttumaan sillä lailla, että miten se paikallinen yksikkö pelaa siellä yhteen sitten tämän teidän kasvavan kokonaisuuden kanssa? Onko siinä jotain semmoisia suuria muutoksia tapahtunut tai... Varmaan siinä on se, että me kuunnellaan hyvin tarkasti, että mitä meidän pitää tehdä. Et tietenkään meillä on nyt 4 operointimaata, meillä on 75 toimipistettä, 700 plus työntekijää. Et eihän me niinku voida lähteä räätälöimään 75 eri instanssia kaikista meidän sovelluksista tai palveluista, vaan se tulee nimenomaan siitä, että me pyritään kehittämään kaikki meidän palvelut sitä meidän kenttää vahvasti kuunnelle, jolloin jo kun me lanseerataan se palvelu, niin se sopii siihen heidän tekemiseen ja se vastaa siihen tarpeeseen, mikä heiltä on tullut. Et se niin kuin tavallaan kehityksen näkökulmasta näkisin, että tämä on se tapa meillä vastaa siihen, että se nimenomaan tukee sen paikallisen tiimin ja yksikön tavoitteita, toiveita. Me ollaan kohta tunnin verran tässä röpisty. Tuleeko mieleen niin kuin jotakin semmoisia teemoja, isoja teemoja, mitä teillä on niin kuin toimialan kehityksen kannalta ollut mielen päällä, mitä ei oltaisi vielä tässä kosketettu? Mä ehkä näen sen niin kuin vielä syvemmän yhteistyön noin meidän asiakkaiden ja rakentajien kanssa. Et nyt kun meillä alkaa olemaan näitä digikyvykkyyksiä, meillä alkaa olemaan rajapintoja, meillä alkaa olemaan mahdollisuuksia siellä, niin mä näen, että tulevaisuudessa me tullaan olemaan aina vaan niin kuin syvemmin liitoksissa meidän asiakkaisiin ja meidän kumppaneihin, koska meillä on dataa, meillä on apeja, niin mä näen, että me voidaan
aina vaan paremmin ja paremmin palvella niitä meidän asiakkaita, kun he rakentavat heidän päässä myös näitä kyvykkyyksiä, niin ne tavallaan kyvykkyydet meidän päässä, kyvykkyyden asiakkaan päässä, kun me yhdistetään nämä, niin nämä on enemmän kuin itsensä summa, vaan ne alkaa luomaan sitten sitä lisäarvoa merkittävästi enemmän. Että tämän mä ehkä näen tämmöisen niin kuin tulevaisuutena, että miten me voidaan olla nimenomaan parempi kumppani vielä näin kyvykkyyksiä avun noille meidän asiakkaille. Joo. Ja mä ehkä just highlightaan tuosta vielä tuon kumppanisana, että nimenomaan niin kuin ollaan enemmän kumppaneita, vaan tavaran tai kaluston toimittajia tai ykköstoimittajia, vaan ollaan nimenomaan kumppaneita. Ollaan syvällä siellä asiakkaan tekemisessä ja just päästään näitä digikyvykkyyksienkin kautta siinä sitten paljon eteenpäin. Ja tosiaan meillä kyvykkyydet on jo, että nyt kovasti käydään sitä keskustelua asiakkaiden suuntaan, että kuka on se ensimmäinen, kenen kanssa sitten pistetään piuhat kiinni tosissaan. Jotakin on tehty jo, mutta sitten. Mielenkiintoista. Edetään seuraavaksi sitten vähän kevyempää osioon kenties. Me ollaan kysytty Rentan Instagramissa, että mitä haluaisit tietää Rentasta, ja siellä on muutama kysymys teille, hyvät herrat. Ja ensimmäinen kysymys tulee Kirsiltä. Mistä Rentan nimi tulee? Kumpi haluaa vastata? Mä varmaan joudun vastaamaan tähän, koska on ollut siinä yksi syyllisiä myös siihen. Ollut osa työryhmää, joka sitä nimeä on miettinyt, mutta ei sillä niinku mitään sitä hienoa taustaa ole, ehkä vähän spoilerina tässä, että se vaan niinku tietyistä vaihtoehdoista, niin se vaan sitten iski, että se kuitenkin viittaa hyvin tähän vuokraamiseen, mutta ja on hyvin kansainvälinen, koska heti alusta asti meidän visio on ollut, että me tehdään tähän Itämeren alueelle asiakkaille haluttavin vaihtoehto tähän konevuokraamiseen, niin se ei voinut olla mikään liian suomalainenkaan, niin se ei käytännössä tarkoita mitään, mutta kuitenkin antaa hyvän kuvan siitä, mitä me tehdään. Joo. Mulle ainakin tulee mieleen se, niin kuin se vuokraaminen tapauksessa tavalla tai toisella. No, toinen kysymys on tullut Jereltä. Minkälainen on teidän normaali työpäivä? Just sanoitte, että ei ole juuri kahta samanlaista, että voiko tämmöistä normaalista puhuakaan, mutta kerro vaikka Joelle ensin. Minkälainen on normaali työpäivä? Kyllä mä näen, että se mun työpäivä koostuu hyvin pitkälti palavereissa istumisesta, mutta suurempi konteksti, miten mä näkisin, että mä tuun aamulla töihin ja parhaani mukaan sen 300 plus kehitysideaa järkevästi tuonne meidän kehitystiimille ja sinne niin kuin tavoitteisiin siirtämiseksi. Et kyllä se niin kuin, mun niin kuin työpäivä on etupäässä sitä mahdollistamista. Et meillä on niin kova drive viedä tätä asiaa eteenpäin, niin kova drive tehdä asioita paremmin. Et kyllä se on enemmän vaan niin kuin sen kanavoimista siihen konkreettiseen kehitykseen ja siihen, että mihin suuntaan meidän kannattaa mennä. Et siinä mielessä on kyllä todella upea positio olla, että siellä on niin kuin valtava muutoksen halu kaikkialta tulossa. Että ei tämä mitään muuta kuin vaan kanavoi sen siihen tekemiseksi ja sitten sieltä niitä appeja tai kyvykkyyksiä tulee ulos. Että se on se mun työpäivä käytännössä, työviikko, työkuukausi, työvuosi. No KT. No joo, ei varmasti mulla ja Joelilla, jos ei toimipisteelläkään ole sitä ihan normaali tai joka päivä on erilainen, mutta ehkä meillä varsinkin niin ei semmoista normaalia työpäivää ole olemassakaan. Mulla on silleen mukava työ, että välillä ollaan tässä vahvasti palvereissa pääkonttorilla. Nimenomaan niitä palvereita ei pidä palvereiden takia, vaan sen takia, että pystyy tukemaan ja mahdollistamaan tuonne meidän kentälle sen liiketoiminnan. Se on mahdollisimman saumatonta siellä, että sinne saadaan kalustoa ja sinne saadaan kaikenlaisia resursseja. Tein paljon töitä vielä itsekin asiakkaiden kanssa ja sitten tietysti paljon tuolla, mahdollisimman paljon yritän vierailla tuolla toimipisteilläkin, että saa pysyä se tatsi siihen tekemiseen ja siihen, että mitä se arki siellä vuokraamoissa on, mutta tosiaan normaali työpäivää niin ei ole olemassa.
Sitten on vielä kolmas kysymys Janilta tullut. Ilves vai Tappara? Ytimekkäistä. Helsinkiläisen en lähde spekuloimaan Tampereen sisäisiä voimarajoja. Mikä sun oma joukkue on? Tai se HIFK on Helsingissä pakko olla. No niin, luonnollisesti. Mä sanon, mä oon rohkea, mä sanon, että Tappara. Ja sitten ihan tietyt taustat niin siihen, jotka jotkut sitten tietää. Mutta sanotaanko, että siellä Tapparan riveissä pelaa renttaajien sukulaisia. No niin. Näin? Tämä oli mielenkiintoinen knoppi. Lopuksi sitten voitais käydä läpi, että minkälaisia terveisiä teillä on niille kuuntelijoille. Saattaa olla varmasti renttaaja myös joukossa tai sitten muuten vaan rentan kanssa, konevuokrauksen kanssa tekemisissä olevia ihmisiä. Renttaajille mulla ei ole muuta viestiä, eikä että jatketaan samanlaista huipputekemistä eteenpäin asiakkaille, että haastakaa meitä vaan jatkossakin olemaan entistä parempia kumppaneita teille. Ja sitten ehkä jos vielä joku sattuisi kuuntelemaan, jolla on ajatuksissa, että olisiko tuo konevuokraaminen mun ala, niin ei voi muuta sanoakaan, että varmasti on ja rohkeasti kokeilemaan. Nyt tuli KT, että sen verran täydellinen vastaus, että peesan kaikki näitä kolmea pointtia. Kiitos kaikille meidän renttaajille, on upeata seurata meidän päivittäistä tekemistä. Asiakkaille, kumppanille, haastakaa aina vaan kovemmin ja vaatikaa meiltä niitä kyvykkyyksiä. Ja kaikille mahdollisille tulevaisuuden renttaajille vaan, jos tuntuu, että konevuokraaminen olisi se mahdollisesti oma homma, niin ei muuta kuin renta.fi ja hakemusta vetämään. Kiitos.